köyhille hyvää sanomaa. Viime aikoina, tänä syyskesänä, aika moni suomalainen on joutunut miettimään, että mitenhän se tuo hallituksen uusi ohjelma oikein meille julistaa, meille tavallisille kansalaisille. Lisääkö se ihmisten eriarvoisuutta vai tasoittaako se jotakin? Onko se köyhille ilosanomaa vai mitä se oikein mahtaa olla? No en osaa siihen oikein sanoa, mutta tämmöinen teksti, jossa tuo köyhille ilosanomaa tuli esille, löytyi tänä aamuna täältä Raamatun sivulta. Se on sillä tavalla mielenkiintoisessa kohdassa, että se kirjoitettiin noin 700 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Ja se löytyy sieltä profeetta Jesajan kirjasta ja luvusta 61. Mielenkiintoiseksi sen tekee se, että Jeesus aloittaessaan toimintaansa synagogassa aikoinaan luki tuon tekstin ja sanoi, että nyt tämä teidän nähtenne on käynyt toteen, tämä mitä Jesaja 700 vuotta aikaisemmin kirjoitti. Minäpä luen tämän tekstin täältä ja saatte miettiä, että mitä tuo monella tavalla vertauskuvallinen teksti voisi tarkoittaa tänä päivänä sinun elämässä, minun elämässä, seurakuntien elämässä ja koko kristillisessä uskossa. Jeesus siis sanoi, että hänessä tuo teksti on käymässä toteen. Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, parantamaan ne, joiden mieli on murtunut, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahleitten kirpoamista, julistamaan Herran riemuvuotta, päivää, jona saamme palkan. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, antamaan Sionin sureville kyynelten sijaan ilon öljyä, hiuksille tuhkan sijaan juhlapäähineen, murheellisen hengen sijaan ylistyksen viita. Vaikka kaikkea tuon tekstin vertauskuvallisuutta ei ymmärtäisi, niin täytyy varmasti jokaisen tunnustaa, että siinä puhuttiin hienoista ja arvokkaista asioista. Lähtihän se jopa sieltä liikkeelle, että Jeesus on lähetetty lohduttamaan kaikkia murheellisia. Sen voi jokainen ottaa jonakin päivänä omalle kohdallensa. Tänne kaikkea tuo, että Jeesus oli lähetetty julistamaan köyhille hyvää sanomaa. No, köyhyys on tässä kohtaa niin varmaan käsitettävä pitkästi vertauskuvalliseksi, tuollaiseksi hengelliseksi ilmaisuksi, hengellisesti köyhille ihmisille hyvää sanomaa. Mutta parantamaan myöskin ne, joiden mieli on murtunut, ja julistamaan vangituille vapautusta ja kahleitten kirpoamista. Kyllä kai totta on, että niin tuona aikana kuin meidänkin aikana, aika moni ihminen kokee olevansa tavalla tai toisella vangittu, kahlittu. Ja tämä kristillinen usko on kuitenkin jotain sellaista, joka astuu juuri tähän meidän arkeemme ja kaikkea siihen, mitä me omassa elämässämme olemme kokemassa. Sitä Jeesus edustaa ja sitä hän julistaa meille, vangituille, vapautusta. Mietipä näitä Jeesuksen käyttämiä sanoja. Siunausta päivässä. Moi.